Moi kaikki, mun nimi on Arman Alisaad ja me kuvataan Arman ja viimeinen ristiretki nimistä ohjelmaa. Mun seuraava matka tulee viemään mut Filippiineille, jossa mä vietän 10 päivää paikallisen merialtaväen erikoisyksikön kanssa viidakossa aikaa. Me tullaan opettelemaan erilaisia asioita, kuten veitsitekniikoita, mitä me päästään vartijoista eroon öiseen aikaan hyvin hiljaa, lähitaistelua, erilaisia ampuma-asetekniikoita, että mä rakastan tätä kaveria. Rakennetaan ja puretaan ansoja, mutta pääsääntöisesti se, mitä siellä opetellaan, on se, että miten vihollisista pääsee eroon, koska vihollinen on aina kukistettava. Come get some, motherfuckers!